Moikka taas kaikille! Jatketaan meidän hienosti menneen survivaalin parissa. Ja no viimeksi tosiaan ei mennyt mitenkään hirveän vahvasti. Elikkä kuoltiin siinä puolivälissä ja menetettiin kamat. Mitä? Okei. No toi oli bad. Koska no mä en osaa tai en löydä kamoja, jos mä kuolen. Joten, no, saatiin kuitenkin ihan hyvät uudet kamat. Oho, täällä alkaa hirveästi. Niin. Ei tarvitse kuitenkaan ihan alusta aloittaa, mutta nyt varmaan meidän kannattaisi löytää joku hyvä luola. Mä vaan kerään nyt ihan sikana ruokaa ennen kuin mä menen mihinkään maan alle. Lampaita ja kaikki eläimiä. Anteeksi, pikku lammas. Okei, tehdäänpä niin, että poistetaan nopea nää kaikki. Mä vähän tosiaan mietin, että mä olisin aloittanut uuden maailman, koska tää aloitus ei tosiaan mennyt mitenkään hirveän vahvasti. Mutta mä sit päätin kuitenkin, että why not? Niinku vaan jatkaa tätä maailmaa, mikä nyt sattui tulemaan. Koska, niin. Ajattelin nyt, että ei nyt kuitenkaan niinku lopeteta tätä ihan vaan sen takia, että aloitus meni vähän heikommin. Mut joo, tosiaan nyt yritetään nyt löytää joku hyvä luola, johon voitaisiin mennä mainailemaan. Ottaa. Eiköhän me näillä huilla pärjätä yksi mainaamisreissu, koska mulla on käynyt niin monesti niin, että mä oon mennyt maan alle ja mulla on loppunut ruoka. Joten mä en halua enää, että niin käy, joten niin hankitaan nyt kunnolla. Ja tosiaan ihan kiva olisi saada kuitenkin niinku iron kamoja. Mulla on 3 ironia. Hetken, mä voisin tehdä buketin ämpärin, siis että mä saan vettä. Mä pääsen johonkin tosi syviinkin luoliin niinku helposti. Just täällä vaan on jossain. No on täällä nyt jossakin vettä. Onko täällä joku luola? No okei, täällä on joku pikkunen luola, mutta en tiedä onko hirveen niinku iso. Tai sitten mikään hirveen iso tarvi niinku muuten olla, mutta kunhan sinne ois nyt edes silleen, että sieltä olisi ironia. Ja ois tietenkin ihan kiva päästä myös jo timanttilevulle. Ihan silleen. Tuolla lehmä. Mä en nyt ota mukaan, mä tarvin vaan ton nahan. Joo. No mitä se nyt se lisäruoka sitten haittaa? Tuolla on vissiin viidakko. Täällä olisi joku luola, mutta oikeasti. Te voi olla näin suurkia tässä pelissä. Okei, onko tää se sama, mikä se oli se vesiluola? Ei vissiin. Mennään tänne vähän syömään, katsotaan mitä me löydetään. Vähän ironia ainakin. No, 1 ironi. Onpa huoja. Huoja suojitus. Täällä on vähän vettä. Täällä on nyt ihmeen. Mitä noin? No, tommosia kuitenkin tommosia hehkuvia. No se kuolee. Mutta tommosia hehkuvia niinku mustekaloja. Tässäkin vaan 2 ironia. Pieniä esiintymiä. Tuolla on vähän lisää ironia, mutta tää vie ylös. Ei me ylös haluta. Me halutaan syvemmälle. No, tässä on vissiin vähän isompi. Tässä on vähän enemmän tätä ironia. Ametistiluola. No niin, en pääse sinne. Meni tyhmäpikäksekin. Tehdäänpä samalla X, kun tuokin on niin jo ikkoutumassa.
Okei. Okay. Katsotaanpa. Ei näissä mun mielestä ole mitään ihmeellistä, mutta täältä voi päästä johonkin toiseen luolaan. No, ei. Tää ääni on ihana, kun näillä kävelee. Mut mä en usko, että mä tarvin noit mihinkään. Joten mä jätän ne tänne. Koska joo. Hei, veisköhän tää syvemmälle? Tuolla on ainakin joku luola. En tiedä kuinka syvälle tää menee. Tää ainakin menee syvälle. Okei, täällä on isompi luola. Tää niinku avautuu. Tuolla on timantteikin. Ui juma. Täällä on nää. Se kuoli toi. Okei, tossa on timantteja. Me tarvitaan vaan nyt aivan pikäkse. Tuo on mineshaftikin. En se hoksannut äsken. Tää on oikeastaan aika hyvä luola. Tää näytti tosi jotenkin pieneltä ja semmoiselta vaatimattomalta. Mutta näköjään tää olikin ihan hyvä luola. Täällä on käveliikin. Voitais ottaa flinttiä, jos me vaan saat... No siinä me saatiin heti flinttiä, kun sanoin, että tarvin sitä. Tosta ruokaa, ironia. Tehdään se aivan pikäkseen nyt. Todella järkevää tehdä kivipikäkseen. No, pidetään se kuitenkin täällä, että jos nyt sattuu, että... Nyt sit tää on joku 1. Ei muuten oo edes 1. On vähän enemmänkin 1. Ja tadaa. Eiks mä en saanut siitä Atsium sitä? Onks mukaan saanut timantteja aikaisemminkin? Oon näköjään saanut. En kyllä muista. Ei kun mä taisin saada ennen kuin mä kuolin, niin siitä jostain Ziprakista tai jostakin taisin saada 1 timantin. Ja sit vielä haetaan ne loput kamat. Näin. Katsotaan, ettei tässä ympärillä oo. Tänne niin tulee kohti joku zombi tänne mun koloon. Kyllä, mutta aika siis hyvä. 5 timanttia, toi on aika hyvä. Hyvä niin kuin näistä nykyesiintymistä. Musta tuntuu, että mä en niin kuin löydä ikinä isompaa esiintymää kuin korkeintaan 2 tai 1 on todennäköisempi. Nyt meillä on 12 aivan, niin me voitais vähän tehdä ehkä armoria. Kato. Porkkana. Siis, montako näitä zombia on? Nyt on liian monta. Aiku ei näitä näköjään, se on niin monta. Tuo endermaneja. Me pitää tehdä mikä se on? Vene. Älä tule tänne vielä endermani. Mä nyt pelkään, että mä katon niihin. Hui, kun minä säikehdin. Vähänen. Nyt me tehdään... Mikä me piti tehdä? Niin, vähän armoja. Miksi selvitään paremmin? Kato, just hienosti riitti, niin nyt meillä on fullit. Vaikka ei olekaan vielä iron fullit, mutta fullit kuitenkin. Lisää timanttia. Meppä tohon. Meppäs siihen. Kiltti Slender, mikä se on? Enderman Hera ja mene siihen, kiitos. No ei tropannu. No, ei haittaa. Saahan timua, just sitä. Timantteja. Me taitaa just nyt ollakin aika hyvällä korkeudella löytää timantteja. Kultaa Netheria varten. Niin sekin varmaan olisi ihan järkevää hankkia jo valmiiksi. Timantteja ja lapista. Aika nice. Koska lapiskin on sit kun aletaan enchanttailemaan, niin se on tosiaan tärkeetä. Ainakin siinä alussa, kun ei ole vielä mitään enchantattuja kirjoja, niin sitä me tarvitaan just siihen, että me saadaan enchantattua niitä kirjoja. Ja myös ihan armoa ja muutenkin ja kaikkea, mitä me tarvitaan. Ei. Lisää Ionia. No tätä me tarvitaan. Ionia ei tässä vaiheessa vielä peliä ole ikinä liikaa. Hei, tuolla on timantteja. Mä olin näkevinä ne timantteja. Joo. Blokataanpa tää laava, koska mä vähän pelkään, että mä sit kävelen siihen, niin näin. Odotetaan, että se menee.
Vois mä heittää vähän turhia tavaroita sinne vielä. Missä se nyt oli ne mun timantit? Tuolla. Totta kai siis onhan mulla waterbuketti, niin ei mua silleen oo mitään hätää. Siis meidän kissa sit maukuu tuolla taustalla, niin ei tarvi ihmetellä. Nyh. Noin. Näin. Toivottavasti on enemmän kuin yksi. Okei, no yksi on. Ainakin ellei tässä nyt ole ympärillä. Lisää. Ei taida olla. Ei ainakaan näytä siltä. Yleensähän ne kuitenkin on tässä muutaman blokin etäisyydellä, niin ei oo. Okei, näköjään täällä ei sit ollut enempää enää. Tai tää luola ei niinku jatkunut. Meillä on nyt yli stack jo Lapista, et sitä me ei varmaan tarvii mun kun tuon XP:n takia enää kerätä. Täällä oli skeletoni. No mä nyt en täältä Mineshaftista oikein löyä mitään, et mä varmaan, jos mä en kohta löydä täältä mitään, niin mä varmaan musta tuntuu, että mä oon käynyt täällä jo. Ja mä varmaan oon tästäkin mennyt jo. Okei, me ollaan takas täällä. Joten mennään nyt suosiolla eteenpäin tässä luolassa. Ei jäädä tänne pyörimään tänne Mineshaftiin, kun ei täällä näköjään ollut mitään hyödyllistä. Mitä täällä on? No ei mitään. Eikö jatkuu? Tuolla on ainakin semmonen... No joo, mä en kyllä tiedä, haluanko me mennä sinne. Siellä on cave spidereita, että mä ehkä haluan mennä sinne. Okei, täällä on lisää timantteja. Kyllä, huomasin, en vaan heti kommentoinut mitään. Monenko veini toi oli? Onko se 7 vai 6? En mä laskenut. Oli siinä aika hyvin. Ja lisää timanttia. Joo, nyt meillä alkaa olla aika hyviä timanttejakin. Tarvittais enää sinänsä obsidiaania, me voitais tehdä enchanting table. Kun tuli kunnon lagi äsken. Tuolla on ainakin ironia, joo, mennäänpä hakemaan ironia. Ja kultaakin näköjään. Mä kyllä tiedän sinänsä tarviiko mun taas vaiheessa hirveästi tätä keräillä vielä, mutta... No, jos ketään haittaa, vaikka sitä inventoissa onkin. Voisin jotenkin kohta alkaa kyllä jo... Tää ei mua niin paljon tuo ironia kyllä loppujen lopuksi oo, että... Pitäis mennä takas niille korkeuksille, mistä täällä ironia löytyy enemmän. Lisää timanttia. Tuollakin on timanttia. Täällä on hirveästi timanttia. Tää menee vähän vielä syvemmälle tää luola. Nää uudet, mitä nää? No, kuitenkin nää uudet niinku tämmöset luola-äänet tai tällaiset, niin ne on oikeesti aika creepy ainakin mun mielestä. Tai silleen mä en oo ehkä niin niitten fani. Tehdäänpä silleen, että mennään vähän tänne
Näin. Hui, melkein tipuin. Nyt mä en enää luota mun taitoihin. Joten mä vaan menen tälleen turvallisesti. Oi, kauhea alas. No, ei ollut kyllä turvallista nähnytkään, kun täällä oli näin paljon zombeja. Missä mä näin ne yhdet timantit vielä? Mielestäni täällä oli vielä. Vielä vähän oli timanttia. Siinähän ne on. Tai ne, tai se. On täällä enemmänkin kuin yksi. No okei, 2. Nyt sekin on jo ihan hyvä. Okei, onko tuo lisää timantteja vai näinkö mä väärin? Tuolla on lisää timantteja. Mä saadaan timantti fulli tänne Iron fulli. Joo, hetkinen, onko tuolla... Tuolla on ihmeen noita marjoita tai noita. Täällä mä mennä katsomaan. Toi oli todella viisasta. Mennäänpäs tonne. Toi näyttää ihan mukavalta, niin mennään tonne. Tai ainakin tänne päin. Voidaan tietenkin käydä täältäkin vähän vilkaseen, että... Niin joo, kannatti tulla vähän vilkaseen, eikä kannattanut mennä ihan sokeana tonne. On povinkin mulla. Ujuma. Aika kyllä käytetty, mutta voihan tosta ollut hyötyykin. Jossain tilanteessa. Näin. Ihas, täälläkin on vielä luola. Täällä alla. Miten mä pääsen sitten ylös täältä? Mä kokeilen uudestaan. Okei, jes. Nyt voidaan vähän luottaa mun taitoihin ehkä enemmän. 3 zombia, are you serious right now, bro? Viimeinen tämmönen ruoka, mutta no, meillähän on paljon lisää ruokaa, joten ei tarvi huolehtia. Mutta mun mielestä näissä luolissa on paljon timantteja. Ainakin siis mun kokemuksen mukaan, että kun mulla on 22 timanttia. Paljonko sä tarvit pulleihin? Mä en edes muista. Chestplate 8. Ne ihmeen housut. No täällä on lisää, mutta Okei, täälläkin on aika hyvä esiintymä. Aika paljon. Yhdessä. Niin, siis näistäkin voi tämmöisissä ihmeen vesilammikoissakin voi olla. Tai siis näissäkin monesti on timanttia. Täälläkin on tää mineshafti. Onko tää se sama mineshafti vai onko tää eri? Nyt tuskin se ehkä näin kauas olisi kuitenkaan niinku silleen liitty tai silleen. Mulla on kohta varmaan niinku anvili jo. No täällä olisi ainakin tätä laavaa. Täältä mä voisin tietenkin kerätä vähän sitä obsidiaania. Sinänsä se voisi olla ihan hyvä idea. Täälläkin on vielä luola. Täällä on timantteja. Tuollakin on timantteja. Siis tää on ihan niinku täydellistä. Montako meidän nyt on? 30. Okei, katsotaan. Tuolla on ihan sikana. Tuollakin on. Mitä vitsiä? Tiesin. Joo, ehkä me mennään nyt takas sinne laavan luo, koska mä en luota tosiaan yhtään mun suuntavaistoon ja mä ajattelen, että mä menen hukkaan, jos mä menen nyt hirveän paljon kauemmas. Näin. Tai oliko tää 2 esiintymä vaan? Taisi olla 2 esiintymää. Nyt mä oon takas tän laavan luona, niin tehdään tähän silleen niinku joku tämmönen pikkunen, että laitetaan tähän esim. Sänky ihan creepereiden varalta.
Ja no crafting tablet ja kaikki nää uunit tähän. Tarvitaan nyt vaan vähän ironia, me voidaan tehdä pikäkse ja kultaakin saadaan tosta. Mä oikeastaan voitais tehdä timanttifullit. Paljonko timantteja on? Mun menee niinku chestplate'i 8, nää 7. Joo, eli sitten se on niinku 15, 20 ja 24. Okei, eli mulla jää vielä ihan hyvin yli, eli mä voin ihan hyvin tehdä nyt timanttifullit. Ei timanttiblokkia kuitenkaan. Näin, nyt me voidaan tiputtaa meidän vanhat armorit laavaan. Tai en tiedä kyllä oliko toi maailman paras idea, mutta noniin, näin tämän pitäisikin mennä. Tuolla on muuten lisää ajoni, mutta siis näin. Nyt meillä on fullit. Sitten vielä tehdään noin niinku esimerkiksi pikäkset ja äkset ja kaikki tämmöset. Miekka ja sit se äksä vielä. Muutahan mä en tarvitse timantista. Ja sit mulla jää vielä ihan hyvin siihen enchanting tableiin ja kaikkeen tällaiseen. Niin se on hyvä. Varmaan teen vaan uuden povin, koska joo. Tarvii vähän puuta. Näin. Miten povi tehtiin? Näin. Ja sitten lankaan näin. Joo. No varmaan, mä en tiedä. Pitäisikö mun vielä vähän mailailla obsidiaania ja tehdä enchanting table? Se voisi olla ihan hyvä idea. Ihan näin vaan tästä. Melkein meni laavaa. No niin. Laitetaanpa ne obsidianit vaikka tuohon, niin mä näen, että montako obsidiania mun tota. No niin. Nyt meillä on tämä. Näin. Mä nyt varmaan teen sen enchanting tablein. Mitä mä teen? Siis, no niin, siihen. Noin. Sitten ei, kun niin mä tarvitsen sen tyhmän kirjan siihen. Ja mulla ei oo sugarcania. Joo, ei oo. Elikkä mun pitää mennä ylös, että mä voin tehdä sen. No, ei siinä. Mä varmaan muuten... Mä unohin. Mä voisin craftata iron pickaxen tässä vaiheessa vielä, kun mulla ei oo niin paljon kuitenkaan timantteja, että mä voisin ihan hukkaamiseen asti käyttää tuota timanttipikäkseen. Niin mennään vaan ylös täältä ja sitten mä varmaan lopettelen tän jakson tähän. Okei, sit mistä mä löydän nyt sugarcania? Se varmaan, se olisi semmonen viimeinen, minkä vois ehkä tehdä. Okei, tuolla onkin vettä. Joka aina monesti, hei, tuolla on se viidakko. Me voitais se mennä tutkii ensi jaksossa. Mut jos mä nyt löytäisin sitä sugarcania, niin mä olisin tyytyväinen. Mutta kun mä en taida löytää. Eiku, onko tuolla? Tuolla on. Okei, mennään sinne. Hei, täällä on lisää näitä lehmiä. Niin. Joo, mou. No se olikin näköjään valmiiksi melkein kuollut. Miten timanttiäksä ei muka tapaa yhtä lehmää? Okei, no tässä on sugarcania ainakin meillä. Ja tuolla on lisää, mutta mä en tiedä tarvitaanko me, tarvitaan me enemmän. Mä en muista montako, tarvitsi siihen 3 sugarcania? Taisi tarvita, että sä voit tehdä 3 paperia. Mä en tiedä montako kirjaa, yksi kirjahan me tarvitaan. Näin. Okei, tehdään tähän taas semmonen väliaikais base hetkeksi. Missä mun smokeit tuolla? Pistetään nää ruuat sinne. Niin nyt tehdään se enchanting table. Tää alkaa lagaamaan jo, koska mä oon kuvannut sen verran kauan, että tää alkaa nyt. Ei kun niin, mutta ensin tehdä se tyhmä kirja. Eli sugarcaneit näin. Noin. Tuolla me ei tarvita. Sitten meidän pitää laittaa paperia. No tehdään nyt 2 kirjaa. Noin. Ja se kirja menee sitten tonne.
Nice. Nyt meillä on tää. Nyt meillä on. Oikeastaan sukelkenien tarvitaan. Niin nyt meillä on enchanting table. Nyt meillä on se. Saihan sen. Saa sen. Noniin, mä otan sen vielä ylös. Niin. Näin. Mut joo, eiköhän tää riitä tälle jaksolle ja me jatketaan sitten, kun jatketaan. Mutta tää jakso meni todella hienosti, eli full timantit, enchanting table ja kaikki muukin timanttikamat ja muutenkin tosi paljon kaikkea hyvää kamaa, joten kiitos kun katsoit, moikka!